Morro morro, meikä on Hasukiala-Exe ja tämä on katsastus. Ja tällä kertaa katsastusvuorossa meillä on tämmönen niin sanottu pikkupeli, mutta ei kuitenkaan mikään ihan pieni peli nimeltään Noita, joka on tämmöseltä pikkustudiolta, kuin Nolla Games, jolla siis ennen tätä peliä ei todellakaan niitä yhtään peliä ollut, eli nimi oli ainakin ennen. Ja heiltä sain tähän sitten arviokoodin ja olen siitä kyllä ollut erittäin kiitollinen, koska nyt kun osui kerrankin kohdalleen tämmönen Suomi-peli, josta saa puhua ja ihan niinku luvan kanssa ja ovat sitten nähneet, että ollaan hyvä taho siitä keskustelemaan, niin kyllähän se lämmittää aina mieltä. Mutta siis heidän omien sanojensa mukaan tämä pelihän on tämmönen maaginen action roguelite, jossa jokainen pikseli on simuloitu. Ja kun kattelette videomatskoa, niin voitte varmaan aika helposti sen uskoakin, että tämmönenhän se sitten on. Tässä on ollut takana kolme tämmöstä tyyppiä, jolla on kaikilla aika paljon niinku täysin justiinsa pikkupelejä vyöllään, että täällä on muun muassa koodauspuolella ollut tämä Petri Purho, joka on Crayon Physics Deluxen takana, sekä myöskin Olli Harjola, joka on sitten ton Swapperin takana, joka tossa oliko se 2013 oli tullut pihalle. Ja sitten myöskin tämmönen, mikä itselle oli ainakin tutuin nimi, oli tämmönen kuin Arvi Teikari, joka siis tunnetaan internetin puolella tuolla Hempuli-nimellä, joka on tämän vuoden julkaisusta tuon Baba Is Youn ollut vääntämässä. Ja hän on sitten vastannut näistä visuaaleista, ja musiikkipuoli on sitten täysin eri tahojen tekemää taas, kuten aina, indie-pelit. No joku juttu siinä on, että kaiken muun pystyy ihmiset handlaamaan, mutta se musiikkipuoli on se, mihin sitten joillain kyllä se loppuu se innovaation puoli, mutta ei siinä mitään. Tämän pelin koodaus on ollut kyllä sitä luokkaa, että se heille myönnettäköön, että ei ole sitten lähtenyt vielä musiikkia sinne vääntämään. Mutta siis tämä pelihän on tämmönen Liaron ja Molesin kautta Spelunkin kaltainen yhdistelmä. Elikkä Liarosta ja Molesista tulee totta kai pikselit ja Spelunkista sitten tämä itse gameplay loopi. Elikkä tämmönen, että edetään kerta kerralta vähän pidemmälle. Ja sitten opitaan joka pelikerrasta vähän enempi niistä omista virheistään, kun helpostihan tässä pääsee hengestään. Se on vähän niin kuin tämän pelin juttu ja juju. Et tässä on toki vähän outoa se, että tässä on tämä roguelite-terminä käytetty, koska eihän näistä niin kuin pelirundeista pelaajalle itselleen ei niin kuin käytännössä jää mitään käteen niin kuin normaalisti roguelaiteessa jää, että sulla on edes jotain, mitä sä sitten seuraavalla pelikerralla voit käyttää. Mutta tässä nyt aina kun sä opit totta kai lisää ja lisää, niin se tavallaan sulle jää jotain käteen, mutta se on tämmöisiä sanaseikkoja vaan, että tavallaan se kuitenkin kattaa tämänkin, ja kun se on se lite, niin no ehkä sen varjolla voi sitten sanoa mitä haluaa. Mutta ei tämä peli oikeasti, tämä ei mitään semmoista vaadikkaa, koska se pysyy tosi uniikkina tämä jokainen peli kerta sen myötä justiinsa, että Kun sulla ei tarvitse olla todellakaan mitään, mitä sulle jää sitten käteen, vaan sitten sä pystyt, että kaikki mitä sä oot oppinut, niin niillä jo pystyt pärjäämään seuraavalla pelikerralla vähän paremmin. Ja kun pääsin sanomaan tuosta uniikista, niin se on todellakin uniikkia, koska tässä on jokainen pelikartta. Joka kerta kun sä aloitat, se on vähän erilainen. Täsin käytännössä ottaen se pitäisi olla kuulemma täysin erilainen, mutta ainakin kyllä tuo sellaisia valmiita leiskoja näkyy. Et esimerkiksi kun sä ton kentän aina aloitat, niin siinä on hyvin samanlaisia elementtejä. Tai jos ei nyt ihan samaa, niin kyllä ne ainakin nopeasti kierrättää, mutta sen jälkeen sitten yleensä sä pääsyt kyllä semmoiseen tilaan, että et sä tunnista enää oikeastaan, että missä sä oot. Et muutamia ehkä kiintopistejä on, että tämän mä oon nähnyt aikaisemminkin, mutta ei se siinä samassa paikassa missään nimessä ole, että ei semmoista niinku tunnistettavuutta näissä kentissä ole, mutta ei se oikeastaan tarvitsekaan olla, kun se gameplay loop on vaan sitä, että pyritään pääsemään kuitenkin eteenpäin matkassa eikä jäädä kattelemaan maisemia. Ja kuten siitä gameplay loopista nyt pääsin vieläkin sanomaan, niin tässähän on siis se, että mennään tuonne luolastoon, pyritään pysyä hengissä loppumaaliin asti, ja sitten reissulla aikana laitetaan erinäisille möröille nappia otsaan. Ja näiltä sitten kerätään sitä kultaa, mitä heiltä tippuu, ja sitten niillä sitten taas voidaan ostaa uusia taikoja ja taikasauvoja, jotta meno olisi sitten vähän niin kuin helpompaa, kun päästään tuonne syvemmälle luolastoon, koska sieltä tulee sitten taas pahempaa vihollista eteen ja isompaa vihollista eteen ja kestävämpää vihollista ennen kaikkea eteen. Että sitten ei kannata kuitenkaan mennä ihan niin kuin takki auki sinne, koska sitten tulee aika helposti tunti turpaa.
Ja näitä taikasauvoja esimerkiksi, niitä on aika monta. Että totta kai niissä ulkoasu nyt on semmoinen, että niitä ei ihan hirveästi tällä hetkellä ole erilaisia, mutta se nyt ei ole kauhean oleellinen asia muutenkaan. Että niillä on sitten erinäköisiä stattien osalta erinäisyyksiä, että siellä on just ampumisnopeutta, latausaikoja, manan kokonaismäärää ja sitten ehdottomasti se tärkein, eli taikaslottien määrä, tai ainakin mun mielestä se on tosi tärkeä, koska sillä taijoilla on tässä tosi iso merkitys, koska näitä taikoja on todella monia erilaisia ja niitä saa ihan niin kuin oman pään mukaan vaihtaa omaksi kokonaisuudekseen, että joka kerta kun sä esimerkiksi aloitat tämän pelin, niin sun pelaaja tai sulla niin kuin itselläs on käytössään sitten kaksi taikasauvaa, joista toinen esimerkiksi ampuu rajattomasti tämmöisiä kevyitä perustaikaluikauksia ja toisessa on vuorostaan kolme sitten tämmöistä hitaita pommeja sisällään, jolla sitten, no totta kai sä voit niilläkin ampua vihollisia, mutta enemmän mä näkisin ainakin, että niillä on niinku toi syy siinä, että sä saat tuhottua, jos sulle tulee niinku umpikuja, ja siis no varmasti sulle tulee umpikuja noitten luolastojen keskellä, että jaaha, tästä mä en pääse eteenpäin, mä räjäytän kunnolla, niin sit mä pääsen taas matkaamaan vähän pidemmälle. Ja et näitten lisäksi sä voit sitten tuolta kartalta kerätä, niin sä voit ostaa sekä myöskin kerätä, jos sä satut löytämään tämmöstä niinku kaksi vielä ylimääräistä sauvaa, että yhteensä sulla voi olla sitten 4 samaa aikaa käytössä, jota voi ihan vaihdella sitten oman pään mukaan kesken actionin, että jokaiselle voi vaikka ottaa jonkun tietynlaisen funktion, niin kuin järkevä ihminen ehkä tekisi. Ja sitten just näiden taikojen osalta, niin kun niitä pääs sanomaan, niin myöskin, niin niitä on todella monenlaisia, että niiden, käytännössä niiden joukossa löytyy semmosia niinku perusammuksia, niin, jotka toimii, että niillä on niinku joku tietty, mitä ne ampuu, että saattaa olla jotain just noita perustaikaluikauksia, tai sit jotain pommeja, tai sit jotain niinku nuolia esimerkiksi, tai kaikkea tämmöstä, että niillä on joku tietyt attribuutit kuitenkin, että kuinka nopeasti ne lähtee, kuinka paljon ne tekee damakea, ja tämmöstä niinku ihan pikku tämmöstä oleellista, mutta niitä pystyy sitten muokkaamaan tällaisille pikanteen lisämausteen, että joku ammus esimerkiksi voi vaikka niinku tulla tuplana, että se lähtee saattiin niinku ylä- ja alaviistoon esimerkiksi niinku kahteen otteeseen. Joku voi olla vaikka silleen, että sun ammuksessa on tulessa, kun se lentelee, ja kun se on tulessa, niin sillä pystyy taas tekemään erinäköisiä asioita tässä pelimaailmassa, ja yksi voi olla semmonen vaikka, että se kimpoilee pitki seiniä sitten, ja tämmösiä kaikkea. Ja sitten kun näitä saa yhdistellä ihan oman makuunsa mukaan, niin se on, se, kyllä totta kai siinä joku raja on, mutta kyllä se niinku tuntuu aika semmoiselta, niinku, että kun se on niinku, niitä on aika paljon kuitenkin niitä variantteja, niin se tuntuu tosi vapauttavalta, että sä pystyt tekemään tommoista kaikkea sitten itsekses. Ja sitten niinku oma lemppari, mihin mä oon tähän mennessä törmännyt, on semmonen, missä jokaisen panoksen jälkeen kimmotessa se luo uuden vastaavan ammuspallon. Ja niitä pystyy, se ase, millä se mulla oli, niin niitä oli muistaakseni joku 8 putkea. Ja niillä pystyy myös kaivamaan tunneleita, että joka kerta kun sä ammuit, sit tuli sellainen, että se pallo vaan kimpoili kuin flipperissä konsona. No siinähän se syy sit löytyi, miksi mä siitä tykkäsin, mutta se todellakin siellä pystyi kaivautumaan tosi nopeasti niin kuin pitkin maita ja mantuja. Ja siihen kun vielä yhdistettiin tämmönen taika, joka loi sun hahmo ympärille sellaisen lisäkilven, että jos joku ampuu vaikka yhden kerran, niin se ei heti tuu sun niinku naamasta sisään se ammus, vaan se on silleen niinku antaa sen varoituksen, että hetkinen, nyt pitää oikeasti hätäilevästi tehdä jotain, että pääsee tästä tilanteesta pois, niin sillä mä pääsin niinku ihan järjettömän pitkälle kaivautumaan tuossa pelikentässä, ja se oli niinku, se oli sellainen pelikierros kyllä, mikä jäi hyvin mieleen, koska se oli oikeasti semmoista, mistä tuli hyvä fiilis. Ja sitten näistä pelikentistä voi myös löytää kaikkea muuta tämmöistä pikkukerättävää, että on sellaisia arkkuja, mistä saa vaikka kultaa just tosi paljon, että jos semmoinen matkan varrelle tulee, niin miksi et semmoista keräilisi. Ja sitten on myös tämmöisiä pulloja, jotka pitää sisällään tiettyjä nestemäisiä materiaaleja, joita tää pelimaailmasta niinku sitten löytyy. Että just voi olla vaikka vettä tai jotain semmoista, mikä laittaa veden jäätymään tai tämmöistä ihan vastaavaa. Helppo ja normaali on semmoinen, vaikka mistä löydät, että on öljyä. Koska, no, nää sitten käyttäytyy omien juttujensa mukaan, koska kuten sanottua, kun tää kehittäjät on sanonut, että jokainen pikseli on simuloitu,
niin tää on se puoli, jossa se niinku näkyy todellakin, koska nämä kentät, kun on just semmoista eri materiaaleja, se rakentuu niinku kivestä, siellä on hiekkaa, siellä on multaa, siellä on puuta, niinpä näin. Ja nämä sitten jokainen käyttäytyy oman niinku stattien mukaan, että sitten kun näihin on myös sellaisia niinku lisäelementtejä, kuten vesi, tuli, happo, öljy, sähkö ja jotain varmasti muitakin, mitä mä edes muista, niin jokaisen näiden kombinaatio on sitten oma semmoinen käyttäytymismalli. Ja tässä niinku muutama esimerkki, mitä mä kirjasin ylös, eli siis esimerkiksi just toi tuli, sehän nyt totta kai polttaa niinku puuta, mutta jos sä levität niinku öljyä sen puun päälle, niin sehän ihan roihahtaa silmissä, ja siinä niinku sun pitää oikeasti juosta karkuun sitä tulta, koska yhtäkkiä sä saatat huomata, että sä oot itsekin tulessa. Ja sit taas niinku sähkövuorostaan, niin eihän se ilmassa tee oikein mitään, mutta ootas vaan, kun meet niinku veteen sen sähkön kanssa, niin sitten alkaa sihinä käymään, ja hohojakkaa, siinä kannattaa kans olla hyvinkin varuillaan. Ja sit taas, jos leikkii niinku ton tulen kanssa veden lähistöllä, niin se vesi alkaa höyrystymään, ja sitten tuli totta kai sen luo myös itsessään savua, johon sit jos sä meet ja hyppäät siihen savuun ja niinku lennät sen kohdalla, niin sähän voit tukehtua jopa siihen savuun ja sekin tekee sulle sitten damakea. Ja kaikkia tämmösiä kun yhdistellään keskenään, niin se on aivan huikea kokemus. Ja et todellakin tää visuaalinen puoli on tässä pelissä aivan järisyttävän upeeta. Se on yksinkertaista, mutta se iskee just semmoiseen, iskee ainakin just semmoiseen kohtaan, mikä niinku itselle vetoo tosi paljon, että se on simppeliä, mutta silti se on niinku äärimmäisen hienoa ja semmoista, mitä niinku mä en oo tupannut näkemään pitkään aikaa, koska tässä on niin paljon näitä juttuja, jotka niinku elää omaa elämäänsä. Et se on aivan järisyttävän vapauttavaa, kun sä voit oikeesti vaan niinku räjäyttää jonkun pelikentän alueen tuusan nuuskaks silleen, että mä haluan edetä nyt tonne, tai sitten oikeesti nää niinku siis just tämmösiä, että kun sä just jonkun puurakennelman vaikka sytytät öljyavulla tuleen, tai sit kun sä räjäytät jonkun vesialtaan pohjan tomuksi niin, että se vesi valahtaa sinne monien kerroksien myötä ja tekee semmosen oikein vesiputouksen siellä, kun se menee niiden rakenteita pitkin, niin se on, sit tulee aivan järisyttävän hyvä fiilis, kun sitä vaan kattoo ja on silleen, että wow, tää pelimaailma oikeesti, se reagoi näihin juttuihin ja se oikeesti elää. Et sit on myös tämmösiä tiettyjä pikkuvihollisia, jossa on niinku happoa esimerkiksi sisällä, ja kun sä ammut pari nappia niitten ottaa, ja neistä alkaa niitten haavoista ruiskumaan sitä happoa oikein sellan niinku suihkuna pitkin pelikenttää, ihan kuin ilmapallo niinku olisi tyhjenemässä konsonaan, niin siis sekin on aivan sellainen käsittämättömän upea, mutta brutaali näkyy samaan aikaan. Ja sit kun tää happo, varsinkin jos nyt otetaan se esimerkiksi, niin sehän sattuu sun pelaajahahmoonkin, niin sekin on sellainen, että sitä ensin niinku kattoo, että wow, onpa siistiä, kunnes tajuu, että ei jumarauta, mun on pakko josta karkuun, että eihän tääkään nyt oo kivaa. Et tämmösiä kun on sitten niinku, sit kun näitä tapahtuu koko ajan, kun se pelimaailma todellakin elää näiden juttujen varassa, niin se on aivan aivan huikea kokemus ja niinku elämys suorastaan. Elämys on ehkä se oikea sana. Musiikki ja äänipuoli tässä pelissä, kuten niistäkin pääsin jossain kohtaa sanomaan, niin on tämmösen Niilo Takalaisen tekelettä ainakin toi siis äänipuoli, ja no, on musiikkikin ollut vääntämässä, että se on ollut näissä Dicey Dungeons-pelissä, joka on vähän aika sitten julkaistu, siellä ollut äänipuolta vääntämässä, sekä myöskin tämmöisessä Environmental Station Alpha pikku Metroidvaniassa, jos en ihan väärin muista, ja Broforcessa myöskin ollut sitten ääniä tekemässä, ja ei kyllä ihmetytä, kun alkaa oikein miettimään, että Broforcessa varsinkin tämä räjähdyspuoli oli semmoista, niinku, missä oli aina sitä jytyä, ja se kyllä niinku, se erottuu tässäkin pelissä edukseen, että toi äänipuoli ei muuten jää välttämättä. Ei se mulle mitenkään erityisesti ole mieleen jäänyt. Toki se niinku pelissä toimii tosi tosi hyvin. Ja siellä niinku jokainen tommonen niinku asia, mikä niinku käyttäytyy, niin ne on, se kuulostaa oikeanlaiselta. Mutta räjähdykset on semmosia, missä niinku on just sitä jytyä ja tuntuu, että ne niinku, se tuntuu tosi hyvältä. Tää niinku musiikkipuoli on tämmöseltä bändiltä kuin From Grotto. Ja siellä, siis se on aika, mä en tiedä, mitä sit niinku sanois, koska en mä kiinnittänyt erityisemmin huomiota siihen. Kyllä se toimii, koska se on sellaista aika puhdasta ambienttia.
ja niin kuin oikeasti enemmän äänillä leikittelyä, ja se toimii tässä pelissä tosi hyvin, mutta en mä muista yhtään mitään sieltä niin kuin pelin ulkopuolelta, että siis se on semmoista, joka toimii just pelissä tosi hyvin, mutta ei semmoista niin kuin perinteistä pelimusiikkia, mikä jäisi niin kuin soimaan sulle päähän, tai mitä sä niin kuin vaikka laittaisit mankasta soimaan sitten jälkikäteen, mutta ei kaiken pelimusiikin tarvitsekaan olla semmoista. Et tässä se ambientti luo hyvää tunnelmaa siihen luolastossa seikkailuun, ja se on ihan fine. Sitten tämä ohjauspuoli, niin sekin on aika napakka. Siis mä pelasin ohjaimella sekä hiirinäppiskombolla. Jälkimmäisestä tykkäsin enemmän, koska toi tähtääminen on vähän vapaampaa, koska sä voit hiirellä viedä sitä tähtäintä vähän kauemmas ja silleen vähän niinku olevinaan ennakoida, vaikka eihän se niinku, ei se tarkoita, että kun sä ammut, että se menisi siinä suorassa kaaressa, mutta sitten kun sulla on se tähtäin edes, mitä sä voit hiirellä liikuttaa siellä jossain kaukana, niin sillä saa vähän semmoista niinku oman mielen hyvyyttä sitten kai, että nyt kun mä tonne tähtään, niin jos mä vähän vedän ylemmäs ja näin poispäin, mutta jos sä niinku twin stickinä sitten vetelet ohjaimen kanssa, niin sit se on silleen, että se pyörii sun hahmon ympärillä vaan se ikoni siitä tähtäimestä. Ja en mä kyllä toivoiskaan, että se mitenkään kauemmas menisi tuolla ohjausjutulla, koska sitten se saattaisi vaan olla enemmän hukassa. Tää on aika sellainen perinteinen kombinaatio, ja toimii molemmat ihan yhtäläisesti, että toki jos mä saisin esimerkiksi tän Switchille pelattavaksi, niin en mä valittaisi sekuntiakaan, koska tää olisi niinku täydellinen sille alustalle, kun pienissä segmenteissä pelaat silloin tällöin, ja jos et pääse läpi, niin on silleen, että no, en päässyt läpi, testaanpa joskus myöhemmin uusiksi esimerkiksi, mut sit taas mä en tiedä, että miten tää pikselipuoli, tai tää niinku maailman simulointi sitten tuolla Switchillä toimisi, koska tää on tällä hetkellä niinku Early Access-versio, ja tässä on vielä bugeja, joka on ymmärrettävä, koska tää on aikamoinen simulaattori, niin, ja tää PC-puolellakin oikeesti hieman jopa yskii, että tämmösiä niinku just pientä lagia on silloin tällöin, joka on siis ihan normaalia tämmösessä, mut toi, mä en tohdi uskoa, tai en tohdi edes kuvitella, minkälaista se olisi niinku, jos olisi vähänkään vähemmän tehoa niin kuin laitteessa. Et jopa niin kuin konsoleilla mulla olisi vähän sellainen, että hetkinen, että mitenköhän tämä nyt sitten toimii. Et en tiedä. Et joka kerta, kun tämä alkaa lagimaan, niin ei mulle kyllä tullut sellainen fiilis, että voi että nyt on sellainen, että ei olisi syytä, että se lagittaa, vaan on oikeasti, että nyt tapahtuu niin paljon niin kuin matemaattisia prosessointeja, että mitä tässä maailmassa käy. Et niille antoi sellattiin niinku mahdollisuuden, että okei, nyt on ihan ymmärrettävää, että nyt tää laki. Mut no, se on Early Access, nää on selvästi osaavia kavereita, eiköhän ne siitä vieläkin saa niinku paremman. Mut jotain muitakin bugeja tässä oli, että yksi minkä mä huomasin hiirinäppäiskompolla varsinkin, oli että full screen esimerkiksi se ei käyttänyt niinku ihan täysin oikein, jos sulla on enempi kuin yksi näyttö tietokoneessa kiinni. Et jostain kumman syystä, aina kun se niinku oliko se niin kuin kolmelta sivulta se ei hypännyt sieltä ruudulta pois, mutta sitten kun sä menit yhteen tiettyyn sivuun ja painoit hiirellä, niin se saattoi viedä sut niin kuin Windowsiin takaisin. Ja oli silleen, että come on, ei tää kivaa. Et kun mä valitsin fullscreen just sitä varten, että tän ei pääse käymään, niin no, semmonen bugi nyt vielä oli, jos se liittyy edes siihen. Mutta se, että kun se tapahtui vain yhdeltä sivulta, niin mä haluaisin ainakin uskotella itselleni näin. Ja sitten oli myöskin tää, että kun tässä saa sellaisia kykyjä myöskin aina tiettyjen checkpointtien välillä niin kuin ottaa aina sellaisen aina tietyn jonkun jutun, että sulla on vaikka kilpi koko ajan käytössä, taikka että sanottakoon vaikka, että joka kerta kun sä ammut vihollisia, niin verestä tuleekin happoa tai laavaa tai jotain muita tämmöisiä attribuutteja, niin siellä oli yksi tämmönen, mikä antoi niin kuin one-upin, että jos sä kuolet, niin sä heräät uudelleen henkiin. Ja se ei ainakaan toiminut mulla yhtään, että mä vaan kuolin ja mä olin silleen, jes, nyt mä pääsen takaisin. Ja alkumenuhan se mut heitti ja oli silleen, jaa, no ei, siihen sitten. Että tämmösiä pikkujuttuja vielä on, että niistäkin ehkä hioo ja voihan se olla, että mä en ole ihan varma, että olisiko se toiminut niin, että se herättää siinä hetkessä sut henkiin. Mut kun mä räjähdin niin tuusan nuuskaksi siinä, että mä heräsin henkiin, mutta se räjähdys vielä kesti, niin mä kuolin uusiksi saman tien. Tai jotain muuta, mistä en tiedä.
Mutta itse on kuitenkin niinku pelistä tykännyt, on niinku ihan aivan tykännyt kuin hullupuurosta, on aivan sanattomaksi vetänyt, että miten kova peli on. Ja tässä vaiheessa on niinku täysin hintansa arvonen, ja olisin niinku ihan hyvällä mielellä voinut maksaakin niinku tästä. Nyt kun en ole maksanut, niin toivottavasti joku muu on ottanut tästä koukkuunsa ja ostaa sitten pelin, koska siis tää on kyllä ostonsa niinku oikeesti ansainnut. Että tää löytyy tällä hetkellä Steamista ja Gogista, ja maksaa 17 euroa, ja on kyllä hintansa arvone. Menee jopa niinku meikäläisen tämän vuoden parhaimmistoon, vaikka onkin tämmönen niin sanottu pikkupeli, mutta on niin järisyttävän hyvä niinku vaan kokonaisuutena, että on vaan ihan häkeltynyt, miten niinku on pystynyt niinku viemään meikäläisen näin mukana tämmönen pikkupeli, mutta vaikka mä sitä sanonkin monta kertaa pikkupeliksi, niin silti tää on niinku samaan aikaan todella todella mullistava niinku tän pikselisimulointinsa kanssa, että se on suorastaan jopa ehkä vähän ilkeä mielistä sanoa tämmöiseksi pikkupeliksi, mutta siltä se vähän tuntuu, mutta ei se sitä kuitenkaan oo, mutta ääreensä hyvä teos kuitenkin, ja en oo itse vetänyt yhtäkään kierrosta vielä niinku varsinaisesti läpi, ja mulla on sentään mitä 8 tuntia pelikehossa aikaa, jotenka on se siihenkin nähty, se on jo hintansa maksanut, vaikka jo siis jos olisi se 17 euroa maksanut, niin ehdottomasti. Mutta ei mulla tällä kertaa muuta, toivottavasti nautitte videosta, toivottavasti meette ja tykkäätte Noidasta vähän enemmän ja ehkä jopa ostatte itsellenne, koska kuten sanottua, on hintansa arvone. Mä lähden taas lisää leikkimään Noidan maailman pariin ja se on vaan mun puolesta moi moi.